Morjens! Ajattelin tässä ottaa kantaa nyt näihin ajankohtaisiin asioihin ja ilmiöihin, että missä tässä niin kuin mennään ja mikä tässä on nyt tapetilla. Ja nyt viimeistä viimein ruvetaan puhumaan tästä valtion velkaantumisestakin niillä oikeilla lukemilla, jotka sinällään oli tiedossa eduskuntavaalien alla. Eli että tämän hallituskauden aikana valtio velkaantuu sen 40–60 miljardia, vaikka vallassa oleva puolue koitti kertoa, että siitä asiasta päästään 6 miljardin leikkauksella per vaalikausi. No, nythän me tiedetään, mihinkä se on johtanut. Leikkauksia on tulossa enemmän ja vähemmän ja osa on pantu jo toimeen ja lisää ollaan laittamassa ja ennen kuin ne on edes voimassakaan, niin kerrotaan, että mikään ei riitä. Ja pääsääntöisesti ne koskee vielä tätä pienemmässä ja heikommassa asemassa olevaa ihmistä tai ihmisväestöä tai kansanryhmää, miksi sitä sitten haluaa niin kuin nimittääkään. Ja kyyti on aika kylmää, mutta on tässä nyt sentään työmarkkinoilla on ruvennut jo liitokkin aktivoitumaan ja sun muuta vastaavaa ja ihmisten tietoisuus kumminkin tästä asiasta rupeaa olemaan niin kuin lisääntynyt. Ja tässä mä niin kuin niputtaisin nyt sitten semmoisen reseptin, millä tämä valtion velkaantuminen katkaistaan ja millä tämä niin kuin talous saadaan uuteen nousuun. Tie on pitkä, mutta tällä näpertelyllä, mitä nyt mennään, vaikka sitten ihan näpertelyksikään voisi sanoa, niin ei tulla saavuttaa kumminkaan mitään muuta kuin tämä kurjustaminen, mutta mikään suunta ei sillä tule kääntymään. Eli toisin sanoen, jos me lähdetään toimimaan mun reseptillä, mikä tietysti kerron sen vaan tässä isossa hahlossa, niin virkakoneiston ja poliittisen järjestelmän pitäisi tämän tyyppiseen asiaan tarttua ja siitä ruveta jalostamaan se asia sitten semmoiseen muotoon, kun se menisi läpi. Eli toisin sanoen, ensimmäinen asia, mistä pitää päästä yhteisymmärrykseen, on se, että halutaanko valtion velkaantuminen taittaa. Ja jos siihen on vastaus kyllä, niin mikä siihen on sen jälkeen keino? Ja jos se keino on kyllä ja se keino hyväksytään, niin mä esitän siihen ihan kylmän viileästi EU- ja euroeron, kerta ne on sen verran radikaalia liikkeitä, joilla voidaan tämä suunta saada niin kuin muuttumaan. Ja jos nämä asiat niin kuin toteutuu, niin sen jälkeen mä uskoisin, että voidaan sit siirtyä siihen seuraavaan ja tärkeimpään menetelmään. Eli lyhytaikaisesti ja heti saadaan tämä asia niin kuin raiteille. Jos nämä asiat pystytään myymään kansalaisille, niin kansalaiset voi myöskin sitten ostaa sen asian, millä tämä finanssipolitiikka menee balanssiin. Eli toisin sanoen valtiotasolla kaikki valtion tulot ja menot, eli laskut tai maksatukset eteenpäin, niin niitä tehdään tietokoneohjelmalla laskentamalleja, millä se talous menee siihen balanssiin ja sitä kautta kun se vaje on siellä prosentuaalisesti varmaan 10% vaikkeilla tänä päivänä, niin siitähän voidaan lyhyesti sanoa näin, että noin 5% etuuksien tai mitä sitten onkin, mitä valtio maksaa, niin niiden kustannuksen leikkaasta alaspäin tai mitä rahoja valtiolla menossa, niin saman verran nostaa niitä niin kuin ylöspäin. Ja toki se ei mene ihan näin, vaan sieltähän löytyy sitten hieno säätö, että se väli vähän pienenee, kun ensin puhkutaan niin kuin kaikki ylimääräinen ja turha pois, mitä valtion budjetissa kumminkin joka tapauksessa on joku määrä. Ja sitten kun tätä aletaan kohdistaa ja sopeuttaa, että kelle se 5% suuntaan tai toiseen on niin kuin tulossa, niin sieltähän tietysti pienempi ja heikompi osaset sitten varmasti pitää jättää niin kuin hyvin marginaalisille osuuksille, mutta mä uskoisin näin, että tällä me voidaan niin kuin saada tämä kansa niin kuin yhtenäisesti näiden asioiden niin kuin taakse, että kaikki osallistuu ja on osoitettavissa selvä suunnanmuutos. Ja tällä EU- ja euroerolla, niin tällähän nimenomaan on sitten se, että me voidaan EU-eron kautta me päästään siihen, että me voidaan nämä asiat päättää ja ratkoa täällä ihan itse. Eli toisin sanoen, kun nyt lainsäädännöstä, budjettivalta, ulko- ja turvallisuuspolitiikka ja kaikki on jonkun muun käsissä kuin meidän omissa käsissä,
niin me ollaan niin kuin ikään kuin sidotussa tilanteessa. Ja euron kautta, kun se euro on meille turkasen kallis, päästäksemme takaisin sitten kansalliseen valuuttaan, on sitten markka tai mikä hyvänsä, niin sillä me sitten saavutaan sinne se kilpailukyky, mitä tässä nyt periaatteessa työmarkkinoillakin tavoitellaan. Ja yhtenä suurena esimerkkinä voisin tähän ottaa, että pelkästään tämän rahayksikön, mikä se niin kuin on, niin syksyllä oli noin 15 miljardin euron kauppa, minkä Nokia menetti, en muista millekä teleoperaattorille, kun piti verkkokauppaa niin kuin tehdä siinä, niin menetti sen kaupan pois ja oli pitkäaikainen yhteistyökumppani. Ja mun mielestä tässä on selkeästi kysymys siitä, että pitkäaikaiset yhteistyösuhteet ei kumoudu sillä perusteella, että on pieni hintaero tai näin. Jos sä oot luotettava toimittaja, niin sä oot saanut hovitoimittaja olla, niin kuin Nokiakin tässä tapauksessa oli saanut olla. Mutta nyt ne menetti sen kaupan pois ja kaupan saajahan oli Ericsson, eli se meni Ruotsin puolelle ja sitten on lyhyet jäljet ajatella näitä, mikä siinä on se suurin etu. Ruotsi pystyy tai Ericsson tarjoamaan sen vastaavan paketin niin paljon halvemmalla tämän kruunun kurssin kautta, että se houkutin jo sitten taloudellisessa mielessä käänsi sen kaupan sitten Ericssonin puolelle. Se on niin kuin karmea esimerkki. 15 miljardin kauppa. Se oli useammalle vuodelle, että se ei ole yhden vuoden kauppa, että siinä on pitkä jatkumo. Ja sen seuraamuksekin me ollaan muuten jo nähty, että Nokia on ilmoittanut, että vähän väkeäkin lähtee silläkin perusteella, vaikka siitä ei nyt ihan viime aikoina puhuttu, että se oli loppuvuotta tuossa, koska tämä oli tapetilla. Ja tässä on niin kuin se resepti, mitä pitäisi alkaa niin kuin hieromaan. Toki tässä on sitten se toinenkin vaihtoehto, että jatketaan ennallaan eikä tehdä niin kuin mitään, että puksutetaan vaan tällä junalla eteenpäin niin kauan aikaa, kunnes sitten joku toinen tulee ja sanoo, että nyt että tämä leikki loppuu. Mutta jos me niin kuin omalla kotikäytöisellä keinoilla tämä ruvetaan kääntämään, niin tässä oli se resepti muotoiltuna. Ja sitä kautta Satosen Artolle ja Petteri Orpolle sun muille terveisiä, että kun he sanovat, että kukaan ei tarjoa mitään vaihtoehtoa tai reseptiä heidän lääkkeittensä vastineeksi, niin tässä se tarjotaan. Että ottakaa koppi. Tämmöinen. Kiitoksia.